Minä olen Harri Kotilainen, 55-vuotias ravivalmentaja Äänekoskelta. No, raviohjastaja päivä alkaa vähän sit sillä, että vähän syykataan niitä lähtöjä, missä ajetaan, ja vähän vastustajia, ja vähän katsotaan etukäteen, että millä taktiikalla saataisiin paras lopputulos. Miettien vähän sitten oma hevosen päivävirettä ja kuntoja ja viime startteja, miten on mennyt, ja sen mukaan vähän sitä laatia sitä suunnitelmaa, miten sitä lähdetään sitten ajamaan ja tehdäänkö hevosille jotain varustemuutoksia tai muuta. Että, ja kokeilut ei aina onnistu, mutta niistä opitaan sitten taas. Kyllä raviohjausten uralla on parhaat hetket. Olen voittanut Villimien tammakilpailun Helmi-Rosa-nimisellä tammalla. Se jäi sitten derbyvoitto äänestäjällä 2 vuotta sitten. Et, kuippuhevosella ajaminen, niin sehän on niinku niitä, että niitähän ei, ne ei unohdu koskaan, että ne on niin mahtavia tunteita hevosmielellä. Ja sitten, niitä on huonoja päiviä on paljon. Monesti on lähdetty useammalle hevosella raveihin ja vähän mahtavasti mennyt menestyäkin, ja sieltä ei tullut muuta kuin sakkoja ja väsynyt mies pois. Että kyllähän ne on semmoisia reissuja aina, että sitten vähän sen kotimatka on pitkä, mutta aika pian palautuu. Ja niin kuin pitääkin, että ei sitä saa jää murehtimaan. Mutta kyllä mä oon sanonutkin aina, että ensin pitää ihmisen oppia häviämään ja sitten vasta voittamaan. Että se voittaminen on aina helppoa, mutta se häviäminen monta kertaa on sitten se on niin monelle katkera palaa, mutta se pitää oppia siitä tappiosta ja muuta, että mitä on osannut tehdä toisiin. Ja mitä on parannettavaa, että sillä periaatteella vähän mennään, että ei sitä saa jäädä murehtimaan, että se ei käy liian raskaaksi. Mutta enempi nämä hyvät hetket pysyvät mielessä. Ammatti vaatii ihmiseltä kyllä äärimmäisen paljon, että se vaatii uskoa ja pelkäämätön työntekoa. Töitä pitää tehdä ja oppia virheistä, yrittää kehittyä. Ei jää niin uriin. Mielikuvitusta pitää olla hirveän paljon hevosten kanssa. Asiat tehdään vähän niin kuin liian kaavamaisesti. Että hevosetkin vähän kaipaa vielä vaihtelua, että ei aina mentäisi nyt saman kaavan mukaan uudessa toiseen. No, täällä on antanut mulle kyllä hienoja hetkiä hevosten parissa, ja sitten olette varmaan kasvattanut ihmisenä nämä hevosetkin sillä lailla, että kyllä se niinku, varmaan asioita ajattelee vähän erilailla kuin jos tekisi töitä koneiden kanssa. Se on antanut kyllä niin paljon, että tuskin missään muussa ammatissa on saanut tätä vastaavaa kuin hevosten kanssa.